Moi, todella hyvää. Mä oon tällä hetkellä lukiossa, opiskelen ja, ja sitten tota, teen omaa podcastia ja oton, ystäväni Oton kanssa uskallan yrittää podcastia ja sitten nautin elämästä ja kesästä. äh, kirjailija Katlena Cortessoa on keksinyt tämmöisen nimivaakunan, joka kuvaa siis henkilöä. Esim. Kaisa Liski on kiinteistä kuningatar, niin sitten mä halusin keksiä itselleni myös tällaisia. Sitten Otto heitti jossain, että hei, on on sarja innostuja joka innostuu kaikesta koko ajan, niin sitten mä otin sen oman käyttööni. Eli innostun todella paljon uusista asioista ja mein aina niiden perään sitten 100 prosenttia. Se merkitsee vapautta, se merkitsee vastuuta, se merkitsee sitä, että sä pääset tekemään itse niitä asioita, mikä sua oikeasti kiinnostaa ja, ja luomaan jotain uutta. Apua! No ei mä voi katsoa sen. Katsotaan, mitä on tullut viimeksi kuukautta. Mun onneksi hakuhistoria kestää. Ö, olen googlannut viimeiseksi islamin uskon viisi peruspilaria. Toivottavasti täällä Helsingissä Aallon kauppakorkeakoulussa ja, ja haluaisin päästä johonkin markkinoin ja myynnin töihin ihan jopa ö, niin kokeilemaan vähän sitä hommaa. Ja toivottavasti mennään itteni jälleen innostumasta jostain uusista asioista, mitä ikinä ne sitten onkaan. Se on loistava tapa kokeilla niin kuin omia siipiään maailmalla ja jos ei tiedä vielä vaikka, että mitä haluaisi tehdä, niin yrittäjyydessä pääsee kokeilemaan kaikkea ja sitten välttämättä, jos ei se yrittäjyys ole se oma juttu, niin sä voit päästä muihin töihin sen yrittäjyyden kautta. Yrittäjyyttä arvostetaan, niin se on niin kuin tosi hyvä tämmöinen polku päästä sitten siihen unelma-ammattiin. Mä haluaisin opetella soittaa siis kitaraa tai saksofonia. Ö, et, et, ja laulaa. Se olisi tosi hienoa Osa, osata laulaa. Et, et, kyllähän mä osaan laulaa, mutta ei se kovin kaunista, ainakaan muiden mielestä, ole. Mm. Mutta joo, kitaran soittaa tai joku tämmöinen, niin se olisi aika siistiä.